Okei, mennään sitten meidän viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Meillä on Espoossa asuva Ari Sardar, joka on freelance-toimittaja. Ja Arilla on semmoinen historia, että hän toimii tiedonantajassa taittajana ja toimituksen sihteerinä tuossa suurimmiten vuosituhannen vaihteessa. Ja just pois, kun mä tulin taas töihin. Mutta Ari on siis avustanut tiedonantajan monen eri tavoin sen jälkeenkin, kirjoitellut juttuja ja tehnyt myöskin taittohommia ja muuta. Tämän lisäksi, tämän journalistisen puolen lisäksi, Ari on rauhanaktivisti ja tämmöinen solidaarisuusaktivisti, joka on tehnyt paljon työtä muun muassa Palestiinan ja Länsi-Saharan solidaarisuuden puolesta. Ja se on viettänyt aikaa paljon myös Aasiassa. Ja muutenkin ulkomailla olet matkustellut, sä tunnet myös hyvin esimerkiksi Ukrainan tilanteen. Sä oot tehnyt Ukrainassa toimittajan töitä. Mun mielestä aika riskaapeleissakin tilanteissa olet ollut. Että sä et ehkä mikään sotakirjeenvaihtaja on, mutta aika lähellä se on tainnut olla välillä. Ja sitten mun kiinnostaa, että se on vähän niin kuin kansainvälinen ja vertaileva näkökulma. Et miten sun mielestä, kun esimerkiksi yksi tämmöinen täky, mihin tämä valemedia on tarttunut, on nimenomaan monen tyytymättömyys siihen tapaan, miten esimerkiksi joku Helsingin Sanomat tai yleisö jo kertoo vaikka kansainvälisistä tapahtumista. Ja valemediat sitten ikään kuin iskee tähän rakoon. Niin osaatko sanoa, että onko tässä jotain perää, että minkälainen se on se kuva, mitä esimerkiksi Yleisradio piirtää jostain Kaakkois-Aasian poliittisesta tilanteesta tai vaikka Ukrainasta, että onko tässä niin valemedian kritiikissä perää? Kuuluu. Siis siinä mielessähän niin kun se, että kun kritisoidaan niin kun valtamediaa, niin se on niin kun hyvä asia, jos pitää tehdä niin kun aiheesta. Ja siis varsinkin jos miettii ulkomaan uutisointia, kaiken kaikkiaan globaalisesti ja sen koko sen historian ajan, mutta ennen kaikkea Suomessa, niin siinä on tietysti ollut aika paljon ongelmia. Ja kannattaa myös muistaa, että se, että jos mietitään Kaakkois-Aasiaa, niin siellä siis poliittiset tilanteet on tavallaan semmoisia, että se vaikka on vaatia, että ihmiset on perehtyneitä siihen. Ja suomalaisessa ulkomaan uutisoinnissa on siis yksi ongelma on se, että on liian vähän niin kuin toimittajia valtamediassa, jotka niin kuin pystyy keskittymään tiettyyn alueeseen. Että siis tavallaan siis suomalaisia ulkomaan kirjeenvaihtajia kaikkiaan veikkaa, se on taitaa olla 10 Suomessa. Puhutaan sieltä jossain muista kuin viiden toimittajista. Ja se on myös sitten tavallaan yksi ongelma siis yhdessä globaalisti että Suomessa, jos miettii ulkomaan uutisointia, on se, että meillä on edelleen siis tämä kylmän sodan niin kuin perintö. Eli silloin tavallaan kun sekä Suomessa että muissa maissa, niin kun uutisoitiin asioista, varsinkin konflikteista tai sitten isoista yhteiskunnallisista muutoksista, murroksista muista maissa, niin jotenkin siinä aina niin kuin piti ottaa huomioon se kylmän sodan tavallaan, mitä se niin kuin vaikuttaa siihen ja että jotain vahingossa kantaa liikaa jollekin puolelle ja sama koskee siis kaikkia muutenkin maiden medioita. Ja jossain määrin tai yhä edelleen myös näkyisin siinä mielessä, että kun hyvin paljon niin Kaakkois-Aasiassa, missä on niin valtaisat tuloerot, niin siellä on hirveän suuri paine siihen, että niin kuin, kaikissa Kaakkois-Aasian maissa, että se tulisi hyvinvointiyhteiskuntia, niin jos tämä niin kuin toteutumisessa myös on aika iso niin kuin, ongelma sitten suuryrityksille, jotka niin kuin, käyttää niitä hyvin paljon halvoita työmaina. Ja eikö meillä siis suurin osa niin kuin tietokoneista, mitä meillä on, käytetään Suomessa, niin niitä muistit tulee tehdä niin Taimaassa. Pankkista on 100 000 pohjoisalueella, valtaisella tehdasalueella. Ja jos siellä niin palkat alkaisi nousee niin jollekin järkevälle tasolle, niin se vaikuttaisi, niin kuin, ei välttämättä tietokoneiden hintaan, mutta se vaikuttaisi niin kuin, yritysten niin kuin, voittomarginaaliin. Ja kuten ehkä olemme hyvin tietoisia, niin Suomessakin on aika paljon IT-alan niin yrityksiä, yksi erittäin iso IT-alan yritys oli aikoinaan Suomessa. Eli tavallaan se myös yhä edelleen niin kuin, tavallaan vaikuttaa, miten uutisoidaan näistä asioista. Siis tavallaan lähinnä se johtuu sieltä se varovaisuus ja myös se, että ei välttämättä haluta ottaa niin tarkkaan niin asioista selvää. Siis tavallaan on paljon kritiikkiä, mutta siis yksi ongelma on sitten myös niin valemedioissa ja usein se liittyy ulkomuutisessa, on siis se, että tavallaan jos on agenda se, että niin kuin,
kaikki muslimit on pahoja tai sitten, että niin kaikki tietyt alueen ihmiset tämmöistä etnistä vihaa suoraan, että niin arabeja tai muita kohtaa, niin tavallaan valemediat sitten aina tarttuu näihin konflikteihin, nostaa se on yksittäistä tapauksia, missä saattaa niin puolet siinä valemedian artikkelisen faktorista pitää paikkansa, mutta siis tavallaan se johtopäätös on väärä ja niin vääristellään, että nyt on Burmassa on tällä hetkellä tai itse asiassa on pidemmän aikaa ollut siellä niin kuin yksi väestöryhmä, jossa suurin osa on muslimeja, niitä sitten niin kuin painotaan, niin mä oon huomannut, että kansainvälistä valemediaa on niin tarttunut siihen, koska sitten Burmassa on hyvin pieni marginaalinen kapinaliike, siellä niitä on paljon, mutta yksi niistä ja todellakin hyvin pieni on se, että jotka niin vannoo niin islamilaisen vallankumouksen mun nimeen, siis se on täysin sekopäinen pieni kriminaaliliike. Ja sitten aloitettiin, että ahaa, okei, että koska te niin kun otatte taseisiin, niin tavallaan tämä niin sorto ja niin etninen vainoakin on oikeutettu asia. Ja tässä just tulee myös se, että koska niin kun, Suomessa pitäisi olla, ja ylipäänsä maailmanlaajuisesti, mutta varmasti Suomessa on äärimmäisen se ongelma, että meillä hyvin vähän on tietoa siis niin kun alueesta. Eli tämä Burman tilanne on itse asiassa ollut semmoinen, siis siellä on useampikin se etninen vainojen puhdistus tällä hetkellä käynnissä, mutta niin kuin mainitsin, Facebook on rummuttanut tätä nykyistä tilanteen pari vuoden ajan, kuten moni muukin, joka on kaakkoisasian perehtynyt, ja nyt se on ostettu tavallaan uutiseksi. Mutta tavallaan, että jos niin kuin vielä jatkuvasti tulisi niin tietoja eri maista ja eri alueista, niin myös taas myös suhteuttaa niitä niin kuin valemedioita, miten kirjoittaa niistä. Et se on tavallaan, että yksi ongelma on se, että kun ulkomaan tavallaan on sellainen niin kuin yksi pääuutinen, joten suomalaiset mediat hyvin paljon seuraa, mitä niin kuin, itä-ulkomaalaiset mediat tekee tavallaan sen viikon pääuutiseksi. Ja tämä on hyvin Ukrainan tilanteen kohdalla, kun oli siellä taistelua ollut puolitoista kuukautta, niin se oli jäänyt siellä tavallaan, että niin pieni kahakka niin saattaa olla niin kuin pääuutinen niin kuin, Suomessa ja maailmassa, niin kuin vaikka tiistaina, ja sitten niin paljon merkittävämpiä asioita tapahtui viikonloppuna, mutta silloin taas niin yhtäkkiä syyriä. Mutta tämähän antaa siis niin kuin ihmiselle sellaisen niin kuin mielikuvan, että tavallaan että se mitä niin kuin on tärkeää, niin tapahtui tiistaina Ukrainassa, eikä se, jos tapahtui lauantaina, niin ei olekaan tärkeää, ei tässä edes tiedä siitä. Eli tässä niin kuin, niin kuin yleensä siis Suomessa ulkomaan toimituksen päälliköt ne aina reagoi siihen, että tämä se ei kiinnosta suomalaisia, mutta mä luulen, että ei enää pidä paikkaansa, että nykyisin aika usein mä huomaan, jos tapahtuu kansainvälisesti monia niin merkittäviä asioita, niin aika nopeasti siis mun kaveripiiristä, josta siis suurassa ei ole niin kansalaisaktivisteja, vaan ihan tämmöisiä perus niin kuin insinöörityyppejä vastaavia. Niin ne lukee niin kuin nopeasti muutama suomalaisesta mediasta jutun, jos niitä kiinnostaa enemmän, niin menee saman englanninkielisillä sitten niin kuin, sivustoilla. Se, että jos olet jostain niin kuin tarkkaa tietoa, niin suomalainen mediassa hyvin vähän on sitä. Se tietysti hyvä puoli on se, että meillä on näitä kansallisjärjestöjä medioita ollut Suomessa niin kuin kehitysmaan järjestöllä paljon hyvillä arvokkaita on ollut vuosikymmeniä, ja sitten jos miettii tavallaan niin vaihtoehtoja niin kuin valtamedialle, niin AY-lehdellähän on yli 100 vuoden historia Suomessakin, ja on äärimmäisen tärkeää ollut. Eli tavallaan semmoinen tietty niin kuin perusrunko siihen, että on olemassa niin kuin, tavallaan valtavirtamedia, mutta sen lisäksi on myös tavallaan täydentävä media, niin semmoinen on olemassa Suomessa. Siihen liittyen itse asiassa aika iso ongelma on vaan se, että se rahoitus on koko ajan niin paikalla, koska enkin suomalaiset kansalaisjärjestöt median, mutta jos on semmoista kansalaisjärjestöistäkin perinteisesti on toiminut niin valtion rahoilla, että se on tavallaan tämmöinen sanaton sopimus ollut suomalaisen kansalaisyhteiskunnan ja valtion välillä. Ja nyt kun on puhdas oikeistohallitus ja on niin kuin aika selkeä, että tällä hetkellä niin kuin, koko vasemmista laskee niin koko vasemmista kannatusta, niin se on niin kuin ongelmassa Suomessa. Niin ei voi enää automaattisesti olettaa. Ja kun sä puhuit siitä, että kun sä teet palkkatöitä, niin se myös rajoittaa sen ajan määrää. Eli se myöskin se, että kun tekee mediaa, mitä osataan siitä, niin se vie aikaa. Ja ihmisellä tietyssä vaiheessa elämää saattaa olla aikaa niin kuin sitä tehdä. Mutta tavallaan ei voida niin olettaa, että niin kun, tavallaan tämmöinen
kansallismedia tai kansallisjärjestömedia tai muut, että ne pelkästään toimisi vain vaihtoehtoispohjilla. Koska yksinkertaisesti ei ole hirveän kestävä ratkaisu ja se on hirveän raskasta siis niin kuin, tavallaan niin kuin kaikille tekijöille, vaikka niin, että onko ihminen olisi palkattu, mutta jos sillä on koko ajan, niin että maksaa ollenkaan avustajapalkkioita ja muuta, niin se vaihtuu se kirjoittajan määrä, se on hirveän hankalaa. Eli siinä mielessä aina kun on vaalien tulokset, niin kauan mitä enemmän oikeisto voittaa, niin sitä enemmän niin tuollainen mediakenttä myös köyhtyy. Ja sitä on siis itse asiassa hyvin pitkällinen historian ilmiö. Koska niin kuin media lähtökohtaisesti niin kuin kriittinen media on ollut siis se niin kuin ongelma ennen kaikkea niin kuin oikeistolla. Joo, mutta kysyn Arilta vielä niin kysymyksen. Sä käytät paljon ulkomaisia lähteitä, esimerkiksi vaikka tuon Burman tilanteen seuraamiseen, niin mistä sä tunnistat, että se tietolähde tai lehti tai joku vastaava, että se on luotettava, että se ei olekaan niin kuin joku valemedia, mistä luetaan niin kuin sitä yksinkertaistettua totuutta. Onko sulla joka tietty seuraatko niin sellaisia jotain perinteisiä, hyväksi havaittuja juttuja, vai onko sulla jotain tiettyjä sellaisia piirteitä, mistä sä tunnustat, että nyt taitaa mennä vähän mettään tämän? No, yleensä on siis se, että selaa siis sitä, jos on vaikka, tai yleensä se on niin netistä näinä päivinä, niin siis selaa se useampia uutisia vähän niin kuin eri aiheista. Esimerkiksi jollekin medioilla saattaa olla tietty, niin kuin vaikka ulkomaanosasto niin kuin jollekin kankkasaiselle medioilla on ok, mutta se on lukee niin sitten kotimaan uutisointia, niin siinä sä huomaat, että saattaa olla jonkun oligarkin omistamalla jollain tietty selkeä agenda. Jos on niin kuin isoja siis tavallaan medioita, jotka on, ei kuitenkaan ihan täysin niin täytäisiin kriteereitä medioita pitäisi olla, niin siellä saattaa osa jutusta olla ihan ok, mutta osasta ei. Ja sitten sit aina siis se, että koska nykyisin se on niin helppo tarkistaa tuolla useammasta lähteestä, että siis tavallaan, että googlettaa niin aiheen ja katsoo sieltä niin kuin 4-5 eri niin kuin mediasta ja lähteestä ja vastaa sen. Että sitten periaatteessa niin kuin on paras tapa tarkistaa, kun tuottaa joku tietty media on niin kuin A tutkia sitä ja sitten B niin kuin ylipäänsä, että jos ne väittää jotain, mistä niin kuin, että tähän on jotain uutta tietoa, niin sitten varmistaa, että on, koska aika harvoin on yksi ainoa lähde uudelle tiedolle. Ja sitten tietysti se, että jos tuntee siis, niin kuin, siis paikallisia toimittajia ja ihmisiä ja muita, niin tietysti kannattaa aina niitä kysyä vinkkejä ja muuta. Eli aika perinteistä toimittajan lähdekritiikkiä ja journalistista työtä. Mitäs Vilmalla oli kommentti? Joo, mä tuohon Arin havaintoon lisää just sen, että kun sanoit, että se on työlästä, niin se on nimenomaan niin, että hyvin kuvailet tässä, just, että tasapainoisten taustoitettujen juttujen tekeminen on työlästä, mutta se, että kun sitten on nämä valemediat, joita me ei haluta tänään mainita nimeltä, niin siinähän ihmiset kirjoittaa siis taustatyötä tekemättä, tai jos taustatyötä tehdään, niin he kirjoittaa sen, mitä heillä niillä foorumeilla, millä he pyörii, niin niiden ihmisten tietoja, eli siis näitä tämmöisiä erilaisia valheellisia urbaanilegendoja, joita näillä foorumeilla pyörii, niin hän kirjoittaa niitä niin kuin joko vähän uuteen muotoon tai sitten kokonaan päästänsä. Eli sehän on niin kuin helpompaa ja nopeampaa ja eikä ikinä niin kuin, siis voi taustoitetulla työllä päästä samaan niin kuin tuottavuuteen, siis sillä, että saada niin monta juttua irti vaikka viikon aikana, kun että jos tekee taustatettua tasapainosta ja myöskin niin kuin itsekritiikistä työtä ja miettii vielä, että se olisi niin kuin, tasapainoisesti esitetty se asia sen sijaan, kauhoa tavallaan sen, mitä netissä eteen tulee, niin kauhoa sen vaan jollain tavalla niin kuin järkeväksi tarinaksi, niin se tulee huomattavasti nopeammin. Eli se on just tämä ajankäytöllinen kysymys, että ei niin kuin pysty taustatettuja juttuja ikinä kirjoittamaan niin paljon kuin taustattomia juttuja ja mielipidettä ja mutua ja suoranaista vaan sitä, niin kuin, mitä nyt täällä Tampereellakin tuossa kunnallisvaaleissa jonkin verran oli sitten tätä tällaista ihan suoraa mutun heittämistä, niin kuin, joka oli itse asiassa ihan kannattavaa joillekin ehdokkaille.